Aloitetaan vierasjoukkueesta Koskinkorvasta ja pelinjohtajasta Niskasesta. Jonkunmoinen taistelu, sanoisinko näin. No joo, kyllä oli hieno pesispeli mun mielestä kaikkinensa, että vaikka ekalla jaksolla kumpikaan ei sisäpelillisesti pystynyt hirveitä esittämään, mutta ennen kaikkea tuo taistelu, mikä koko illan molemmin puoli oli päällä, ja mun mielestä oli kyllä hyvä pesismatsi, että ehkä se, että juoksuja joku olisi halunnut enempi tai joku muuta, mutta tämä oli tänään tämmöinen taistelupeli, ja me oltiin koko ajan perässä niin kuin pääsääntöisesti tässä pelissä. Ekalla jaksolla aivan kuolleesta tilanteesta kahden palon nollatilanteesta käännettiin tasoihin peliin. Toisella jaksolla päästiin tuossa kolmannessa vuorossa 2-1 johtoon, sitten Kitee taas meni ohi 3-2, viimeisessä vuorossa 3-3 nousu siinä, ja sitten taas Superissa aivan sillassa, että Tuohisaari viimeisellä menee kentälle nollatilanteeseen kahdella palolla, Jere tekee tilanteen, ja sitten hienolla lyönnillä siitä ykkös-kolmostilanteessa niin tasoihin se. Tietenkin harmittaa vähän sitten niin kuin tuo Kotaari, että päästiin heti yhteen ekassa, ettei sitten pystytty lyömään sitä tarvittavaa voittojuoksua, mutta kyllä niin kuin joukkueelle iso hatunnosto siitä taistelusta, mitä se tänä päivänä esitti. Ja mun mielestä kerrassaan hyvää ulkopeliä, että tosi vahva sisäpelijoukkue vastassa, niin kyllä pitää olla tyytyväinen tuohon peliin, että edelliset kerrat, kun täällä on käynyt, niin yleensä pelit on ollut ohi ekas vuorossa. Että tämä oli kyllä meiltä erittäin hyvää ja vahva vieraspeli tänään. No siitä ekan jaksosta mainitsin, että taso ei noussut kummaseksi, ja olen samaa mieltä. Mikä sen vei sen ekan jakson tason siihen? No en tiedä. Tietenkin, kun ei saatu tilanteita oikein kumpikaan, tai ainakaan myö ei saatu. Se en osaa sanoa mistä. Ehkä ainakin meille vähän vaikeutti, ja ehkä pitää miettiä, että lähettikö alakuun vähän väärällä taktiikalla, ettei lähdetty sitten pomppua ollenkaan lyömään. Sitten kun otettiin pomppua käyttöön, niin saatiin tilanteita paremmin, että ehkä siinä tuli pieni valmistautumisvirhe, että oletus oli se, että pomppu ei niin mahtavasti nouse täällä, mutta hyvät pomput nousee ja se riitti. Selvä, kiitoksia. Sitten Jere Dahlström, kirja näyttää taas kerran 3 lyötyä, ja löit aina sellaisen, kun piti lyödä, ja sitten tuossa lopussa yleensä nuo vaihtotilanteet 2 väliä. Miten oma peli tyydyttää? No kyllähän sitä täytyy sanoa, että enemmän tuli tuurilla kuin hyvillä suorituksilla, mutta joukkueena oli hyvää peliä, että siinä mielessä mä oon tyytyväinen, että jaksettiin taistella, että vaikka oli aika vaikeaa sisäpeliä, niin puurettiin, vaikka oli pitkä päivä ja takana, että mun mielestä hyvää kaikki. Selvä. Mennäänpä sitten kotijoukkueen puolelle, ja sieltä pelinjohtaja Purmosesta aloitetaan. Aiheuttiko se jo välillä pientä tykytystä? No kyllähän se aiheutti, että ei tuossa nyt pelissä ollut eka jakso. Tehtiin pari pahaa merkkivirhettä siihen alkuun, että Kajolahössä tehtiin pari paloa ja yksi ykköskakkonen heti alkuun, niin merkkivirhe. Ja se peli taas pyörähti niin kuin väärälle puolelle siinä, että se lyöjät jäi vitoseen neloseen ja tavallaan piti tappaa sitten yksi vuoro siinä kolmannessa vuoroparissa, että saadaan se viimeinen vuoropari pelata keulasta, ja siinä sitten lyötiin se tärkeä pinna, mutta pohjalaisjoukkueen vastassa kaveri silloin ainakin 3 kertaa pelissä, niin sieltä ne vaan nousi ja peliin mukaan, ja siis täytyy nostaa siinä, että Nitroja olisi tarvinnut tuossa kaarella kyllä itselle, että sitten meitä taas loppuu hyvä pito ja tärkeä piste sitten otettiin siihen, että toisella jaksolla oli vielä 3-2 tilanteessa pitää, mutta kyllä tämä on niinku tuntuu, että se ei vaan sitten lannistu tuokaan pohjalainen veri sieltä, että sieltä ne vaan nousi ja kairas niinku väkisi sen tilanteen siinä pakkoraossa, että kyllä tämä iso hatun nosto kaverille, että tuommoista silloista harvoin nousta. Joo, kyllä samanlainen kuva jäi. Moni tuolla ajatteli, että tämä on ohi, mutta kyllähän pitää myöntää, että tietysti tuossa istuu pöydän päässä kyllä yksi sellainen herra, joka oli eri mieltä, että ei vielä ole ohi tämä homma. Ja näinhän se pitää ollakin. Niin sinulle sama kysymys kuin tähän Niskasellekin, että mikä sen ekan jakson vei tuommoiseksi?
No kyllä mä muistan, Itävalo sekoitti meidän pelin tuossa eka jaksolla, että teki sen syöttelyllä vaikeaksi sen merkkivirhe, että tämä löytiin väärä posmerkillä lennolla ja muuta, niin ei saatu vääriä pois otettu. Ja sitten onneksi Tonilla oli sitten hyvä toisen jakson alaus siinä, että merkattiin 0-3 ja Laakso otti taas niin kuin tavallaan sen miehen otteen, että on meille saanut monta peliä pyörätettyä edukseen ja täytyy kyllä Tonia kiittää tuosta lyönnistä, että avaa sitten meidän peliä vähän enemmän. Joo, kiitoksia. No sitten Toni Laakso, niin kun tuossa käveltiin tänne, niin totesin, että olet vakio vieras ja mikä sitä on mukavampaa. Minkälainen kuva sinulle tämmöistä pelistä jää? No aika ympäripyöreä peli oli, että senkin puoleen hyvä, että saatiin molemmat jotakin. Että varmasti meni kyllä ihan tuota ansaitusti. Että pyöri kyllä peli niin paljon, että tosiaan, että ihan varmasti kumpi vaan olisi voinut voittaa. Nyt kestettiin ja voitettiin hyvä näin. Ja 2 pinnaa tyydyttää sinuakin. No voitto tyydyttää minua aina. Että. Aivan. No sitten tästä eteenpäin. Jotakin pitää saada ajoksi. Eihän tälleen voi voittaa, jos se sattuu jatkuvasti tulemaan. Mitä sinun mielestä tälle joukkueelle pitäisi tehdä? No ei sekin pitää muistaa, että välillä tulee huonoja pelejä ja tällaisia, että ei homma toimi, mutta ei se pikkusia korjauksia jokainen tekee henkilökohtaisesti. Ja loppupeleissä mulla nyt on ihan sama, että miten me pelataan, jos me voitetaan.